hyvää iltaa Suomen kansalle. Tässä Karvakasa, kaikkien koirakaveri. Tänään mä haluun jutella siitä, että minkä takia uhriutuminen on perseestä. Eli tää tämmönen niin sanottu uhrimentaliteetti alkaa olemaan nykyaikaisessa länsimaalaisessa yhteiskunnassa aika mainstreamia. Et siihen törmää ihan kaikkialla ja sitä tekee kaiken tyyliset ihmiset. Se ei liity vaan tietynlaisiin ihmisiin tai vaan tiettyihin porukoihin, vaan se alkaa olla suorastaan jo ihan kulttuurinen piirre. Eli mitä uhriutuminen on? Uhriutuminen tarkoittaa sitä, että henkilö näkee itsensä jonkin asian uhrina. Tämä uhriajattelu liittyy kulttuurimarksilaiseen maailmankuvaan, joka on nykyään länsimaissa ihan kaikkialla. Se liittyy aivan erityisesti moderniin feminismiin, ja nimenomaan feministit on sitä porukkaa, ketkä tätä aivan erityisesti levittää. Jos mä en ihan väärässä ole, niin tämä uhriajattelu on peräisin Karl Marxin filosofiasta, ja hän oli siis semmoinen jamppa, joka eli 1800-luvulla. Ja tämä alkuperäinen marksilaisuus liittyi nimenomaan luokkayhteiskuntaan, eli se käsitteli työväenluokkaa ja omistavaa luokkaa ja näiden suhteita. Ja tämä ajattelu on peräisin sellaiselta aikakaudelta ja sellaisesta yhteiskunnasta, jossa asiat oli ihan oikeasti hyvin eri tavalla kuin mitä ne on nykypäivänä. 1800-luvulla ja vielä 1900-luvun alussa yhteiskunta oli ihan oikeasti rakentunut sillä lailla, että eri ihmisryhmillä oli eri oikeuksia. Ja ihmisen yhteiskunnallisella asemalla ja syntyperällä oli todella suuri merkitys. Että esimerkiksi jotkut koulut tai jotkut työpaikat, jotkut virastot oli avoinna ainoastaan sellaisille ihmisille, keillä oli joku tietty syntyperä, että he oli jotakin tiettyä sukua, jotain tiettyä varallisuusluokkaa tai jotakin tiettyä aatelisarvoa. Ja useimmiten heidän vielä piti olla miehiä. Eli jos sä et kuulunut tähän yhteiskuntaluokkaan ja sä olisit halunnut johonkin semmoiseen paikkaan, joka oli avoinna vain tietyn yhteiskuntaluokan ihmisille, niin sulla ei ollut mitään mahdollisuutta koskaan päästä niihin. Sä et voinut tehdä koskaan mitään sen hyväksi, että sä olisit edennyt elämässä. Ja mun käsittääkseni alkuperäinen marxismi kritisoi nimenomaan tätä. Mutta nämä tämmöisethän yhteiskunnan rakenteet, eli nämä tämmöiset alkuperäiset yhteiskunnan NS-sortorakenteet on purettu jo aikoja sitten, eli nykyyhteiskunnassa niitä ei yksinkertaisesti ole olemassa. Eli jossakin toisen maailmansodan jälkeen sitten tuli tämmöinen kulttuurimarksismi, jossa sitten sovellettiin tätä alkuperäistä marksilaisuutta pikkasen toisenlaisiin asioihin. Ja tästä on sitten muotoutunut tämä moderni sortorakenneajattelu, missä ajatellaan, että tietyt ihmisryhmät on aina automaattisesti uhreja ja tietyt ihmisryhmät on aina automaattisesti sortajia. Ja uhriryhmiä on esimerkiksi naiset, tummaihoset, mustaihoset, homot, transsukupuoliset. Ja sortajaryhmiä on miehet, heterot, valkoihoiset, ei-transsukupuoliset ja niin edelleen. Niin ja totta kai köyhät on uhreja ja rikkaat on sortajia. Tässä ajattelussa ihminen saa pisteitä sen perusteella, että miten moneen uhriryhmään hän kuuluu. Ja hän menettää pisteitä sen mukaan, että kuinka moneen sortajaryhmään hän kuuluu. Esimerkiksi mustaihoinen lesbonainen, joka on pyörätuolissa, niin hänen NS-uhriasema on todella korkea. Kun taas valkoihoinen rikas heteromies on sortaja-asemassa todella korkealla. Näin siis tällä ei lyhyesti ilmastuna. Ja ihmiset, ketkä uskoo tähän tällaiseen sortorakenneasetelmaan, niin he jotenkin ajattelee, että yhteiskunta on automaattisesti rakentunut siten, että se syrjii ihmisiä, ketkä on uhriasemassa, ja se antaa etuoikeuksia sellaisille ihmisille, ketkä on sortaja-asemassa. Mun mielestä tämmönen ajattelu on puhtainta shaisea, mitä oikeasti on olemassa. Ja mä selitän nyt teille, että miksi. No, ensimmäinen syyhän on ihan selkeästi se, että mitään tämmösiä maagisia sortorakenteita ei ihan aikuisten oikeasti ole olemassa. Nykyisessä yhteiskunnassa ei ole olemassa niitä semmosia vastaavia, ihan oikeita valtarakenteita, mitkä oli olemassa vielä 100 vuotta sitten, vaan nykymaailmassa kaikki ihmiset on lähtökohtaisesti tasa-arvoisia, eli kaikilla on mahdollisuudet esimerkiksi mennä kaikkiin kouluihin tai päästä kaikkiin työpaikkoihin ihan riippumatta siitä, että minkä värinen sä oot, mitä sukupuolta sä oot, mistä varallisuusluokasta oot. Jos sä oot pätevä, jos sä onnistut verkostoitumaan siten, että sä tunnet oikeita ihmisiä, niin sä voit päästä ihan mihin tahansa. Se ei riipu siitä, että mikä sun syntyperä on, vaan se riippuu ihan sun omista kyvyistä. Ja tää on todellisuutta nykymaailmassa. Kuka tahansa voi tehdä mitä tahansa. Eri ihmisryhmien syrjintä
on ihan laissa erikseen kielletty. Ja toisekseen yksilötasolla tämä tämmöinen uhrimentaliteetti on erittäin rampauttavaa, koska se suuntaa yksilön huomion pois siitä, että mitä hän voisi oikeasti tehdä asioille, jotta asiat paranisi. Ja sen sijaan, että hän pohtisi, että mitä nyt voitaisiin tehdä, jotta asiat paranisi, niin hän keskittyy märehtimään ja suremaan sitä, että kun kaikki häntä vaan sortaa. Eli tää tämmönen uhrimentaliteetti ei ihan oikeesti auta ketään. Mä oon aika paljon tuntenut semmosia ihmisiä, ketkä on kokenut jonkinlaisia vaikeuksia elämässä. Että heillä on esimerkiksi saattanut olla todella rankka koulukiusaamistausta tai aika epävakaa perhetausta, sopeutumisvaikeuksia koulussa, sosiaalisia ongelmia, ongelmia työelämässä ja kaikkea tällaista. Eli heidän elämä on jollakin tasolla vaikeampaa kuin mitä toisilla ihmisillä saattaisi olla. Ja juuri nimenomaan tällaisille ihmisille kulttuurimarksismi ja feminismi on erittäin tuhoisaa, koska he ihan tiedostamattaan omaksuu sieltä sellaisen ajattelutavan, että he on uhreja. Ja he alkaa nähdä itsensä milloin minkäkin uhreina ja he alkaa syyttää ongelmistaan toisia ihmisiä. Ja he omaksuu sellaisen ajattelutavan, että mulla nyt menee huonosti tai että mulla on mennyt elämässä huonosti siksi, koska se ja se ihminen tai ne ja ne ihmiset. Ja mulla menee huonommin kuin muilla siksi, koska mä olen sellainen ja tällainen ja koska munlaisia sorretaan yhteiskunnassa. Ja tää on todella hedelmätön ajattelutapa. Ihminen, joka ajattelee näin, lakkaa olemasta vastuullinen aikuinen ihminen, vaan hänestä tulee henkinen pikkupentu. Mä oon joillekin tällaisille ihmisille koittanut ehdottaa, että mitäs jos lakkaisit murehtimasta sitä, mitä sulle on tapahtunut, koska paskaa tapahtuu oikeesti. Se on menneisyydessä ja anna sen olla ja suuntaa katse siihen, että mitä tulevaisuudessa voisi tapahtua. Mitä sä voisit sun elämässä muuttaa juuri nyt, jotta asiat lähtis menevään sellaiseen suuntaan, että sun elämästä tulisi parempaa. Ja he yleensä suuttuu tästä todella paljon. Heille on jotenkin ihan mahdoton ajatus, että heidän oma elämä ja heidän oma tulevaisuus olisi heidän omissa käsissä. Mutta totuushan on, että se on heidän omissa käsissä. Sillä kun sä rupeat oikeasti miettimään, että keillä kaikilla tai millä asioilla on oikeaa konkreettista valtaa sun elämään, niin kovin monella ei oo, vaan sulla on vapaus muuttaa oikeastaan mitä tahansa sun elämässä, jos sä vaan haluat. Lähtökohdathan elämässä ei kaikilla ihmisillä ole samat, mikä on valitettava tosiasia, mutta sitä ei voida koskaan muuttaa, koska ihmiset on erilaisia. Se on valitettava tosiasia, että jonkun toisen äiti on psykoottinen narkkari, joka asuu pahvilaatikossa, kun taas jonkun toisen äiti on kuningatar. Ja se on valitettava tosiasia, että joku on transsukupuolinen ja joku ei ole transsukupuolinen. Ja se on ikävää, että jollakulla on joku vakava sairaus, kun taas jollakulla toisella ei ole. Eli sellaista niin kutsuttua lähtökohtien tasa-arvoa ei voida koskaan saavuttaa, koska maailma ei ole täydellinen. Mutta meillä on mahdollisuuksien tasa-arvo, eli kaikki nämä ihmiset on vapaita tavoittelemaan samoja asioita. Ja kun sä ymmärrät sen, että sä oot ihan oikeasti vapaa ihminen, niin kaikki kahleet putoaa pois. Kaikki sortorakenteet lakkaa olemasta. Silloin sä ymmärrät, että ihminen, kenellä on kaikki valta sun elämään, olet sä itse. Kenelläkään ihmisellä ei ole oikeaa konkreettista valtaa suhun. Ja tää on oikeesti kaikista vapauttavin asia, mitä sä voit koskaan ymmärtää. Susta tulee vapaa. Se, että menneisyydessä on tapahtunut jotain ikäviä asioita, on valitettava asia ja sille ei mahda mitään. Mutta sä voit yrittää päästä näistä asioista yli. Sä voit yrittää päästä elämässä eteenpäin ja mikään ei estä sua tekemästä niin. Se ei tietenkään välttämättä ole lainkaan helppoa, mutta se on mahdollista. Mikä estää sua tavoittelemasta parempaa elämää? Ei mikään. Ainoastaan sä itse. Jätä menneisyys taakse, koita tulla sinuiksi sen kanssa ja kasvata sun henkiset siivet. Hyvää illan jatkoa kaikille!